Tervetuloa Setä Mieltä -podcastin pariin. Setä Mieltä. Ja me olemme Setä Mieltä. Setä Mieltä täällä. Ei olla enää etämieltä, vaan ollaan ihan livenä. Antillakaan ei ollut koronaa. Ei ollut, valitettavasti. Jouduttiin tänne teidän kanssa. Mutta kävit stadin parhaassa koronatestissä meikäläisen suosituksesta. Joo, Hartwall Areenalla, ja siellä oli tämä harmaapäinen, hiuksinen, vanhempi rouvashenkilö tai naishenkilö ottamassa testin, ja oli kyllä hyvä. Eikö se ole ihan 5/5? Oli kyllä, jopa ehkä 6/5. Joo. Oli kyllä, menen jatkossakin sinne. Ja ei ollut ruuhkaa, yksi ainoa niin kuin auto siinä edessä, ja se on niin kuin hussin näitä mestoja, että et pääsi ihan julkisella puolella sinne, ei tarvinnut kaivaa edes kuvetta, tai en ainakaan missään vaiheessa, niin no en kaivannut kuvetta, en tiedä tuleeko lasku perässä vai miten tämä homma toimii, mutta pääsi ihan kätsystä sinne, niin suosittelen. Mäkin haluan. Joo, se on siis oikeasti, siis se oli niin mukava kokemus, että mähän kävin siellä siis 2 kertaa. Joo, ja siis kun kävin siellä, niin aloin miettiä just sitä niin kuin tikkuja ja puikkoja, ja sitten aloin kirjoittaa vitsejä näistä tikku-puikkujutuista. No sen on koko Twitter nyt huomannut. Kyllä, 50 000 ihmistä Twitterissä on nähnyt näitä vitsejä. Ne lähti vähän siis todella huonoja. Mä ajattelin, että toisto on niin kuin se juttu, ja ekana päivänä varmaan 5 vitsiä, ja sitten tokana päivänä varmaan 10, ja mä ajattelin, että tämä loppuu, mutta ei se meidän loppuun, mutta kotona sanottiin sitten silleen, että todettiin yhdessä vaiheessa, että mä en enää jaksa, niin sitten mä olisin, että okei, mä enää teen. Perittekö sitä pitkää tikkua siis? Sekin käsiteltiin siellä. Okay. Se on hyvä, kun jengi, kun heität yhden tuommoisen vitsi, sitten siihen tulee 20 tyyppiä kertoon oman ideansa, jotka on käsitelty jo aikaisemmassa 10. vitsissä niin kuin useampaa otteeseen, niin sitten tykkäilet niitä, ja jee, hauska juttu. Eli jätkä pystyy olemaan silleen, mä oon keksinyt toi jo aiemmin. Ei mä edes, niin kuin, noin niin huonoja, että en mä edes halua sanoa, että mä olisin keksinyt niitä, mä vaan toin ne tälleen esille. Niin sä vaan kanavoit. Niin, mä olin media. Sä oot tikkuvitsien kanavoija. Kyllä. tikkumedio. Onko se medio? En mä tiedä, miksi. En mä tiedä. Mut hei, pakko. Kun media on kanava päällä. Pakko kertoa tämmönen vähän pidempi tarina. Nyt on ollut siistiä, kun tuli tämä koronanegatiivinen tulos, niin on päässyt vähän painimaan. Ja tällä viikolla tulee vielä lisää painia. Ja on päässyt opiskelemaan sitä. Mä tossa niinku, ennen kuin pääsin ja uskallisin mennä painimaan, niin mä oon opiskellut tosi paljon. Siis mä en ole opiskellut mitään varmaan 10 vuoteen tällä intensiteetillä. Mä teen muistiinpanoja, katon videoita ja niinku, luen kirjoja ja kaikkea. Mä oon ollut ihan fiiliksissä. Ja oli tosi siistiä, kun on päässyt painimaan, niin tavallaan tuomaan tämä oppii. Mä ehkä mietin silleen, että mä opiskelisin painia, mä ehkä niin kuin opiskelin tämmöistä niin kuin sodankäyntiä. Missä mielessä? Se on niin kuin laajempi juttu. Että se on niin kuin myös niin kuin tavallaan, että mitä sun päässä liikkuu ja miten sä niin kuin toimit ja mietit niin kuin laajempia strategioita ja niin kuin perhe kuuluu tietenkin tähän ja kaikki niin kuin tällaiset ystävyyssuhteet ja kaikki. Tämä on niin kuin laajempi juttu. Tämä miten perhe ja ystävyyssuhteet tulee esille tässä painissa? No, sodassa ne tulee esille. Jos paine vähän niin kuin sota tai tämä painin oppiminen vähän niin kuin sotaa, niin miten se? No kyllä se tukee, ja siis silleen, että perhe on kanssa, niin kuin he tietää, mitä sä haluat elämältä tai tältä sodalta, ja niin kuin tukee sua siinä, ja niin kuin, se on niin kuin laajempi kokonaisuus, joka sitten menee sinne tatamille, niin tämmöistä. Ja sitten jos teillä on Netflix, niin kannattaa katsoa, siellä on ilmestynyt nyt tämmöinen dokkari samuraista, niin kuin tällainen samurai. Tykkää, miten sanotaan mikki. Joo, sano vielä. Samurai. Sitten tämmöinen samurai. Se on samurai. Samurai. Tosi kiva, ei opiskella painimista, sanokin, että samurai. Ihan siis älyttömän hieno. Sanotko vielä, minkä niminen? Samurai. Tämä tiedä, että sillä on pidempi nimi, mutta se käsittelee samurai. Jos joku ei nyt aloittanut juomapeliä, niin tämä aika. Kuinka monta kertaa samurai tulee sanomaan tässä? Mutta siis ihan sairaan siistiä ja mielenkiintoinen dokkari. Suosittelen sitä. Siinä tuli kans jotenkin silleen tämmösiä, mä oon siis joskus niin kuin junnuna ollut karateen oppilaina ja siis tyhjän käden tie. Niin opiskellut karateeta, niin siitä tuli jotain semmoisia karatevipoja, ja Japani kiinnostaa muutenkin, niin se oli supermielenkiintoinen. Siinä on historioitsijoita mukana, jotka ei ole ehkä silleen ihan supermediaseksikkeitä, mutta siis mielenkiintoisia aiheita suosittelen, ja siinä on niin kuin
visualisoitu aika hienosti näitä taisteluita, niin kannattaa katsoa se. Onko se henkinen puoli, mikä siinä myös on, siis se, että se soturin tie, Bushido? Kyllä, kyllä, ehdottomasti. Ja tämä on mun mielestä just se niin kun sodankäynnin se laajempi osa, on tämä henkinen puoli. Ja paras samurai-elokuva on tämä, missä on Tom Cruise esittää samurai. Viimeinen. Viimeinen samurai. Niitä ei sen jälkeen tee. Joo, ja paitsi jatko-osa Viimeinen samurai 2. En mä tiedä, onko sitten tehty jatko-osa. Ei se ollutkaan. Joo, toiseksi Viimeinen samurai. Kolmanneksi Viimeinen, se oli kovin. Mutta kannattaa katsoa se, mutta siis tämä oli oikeastaan pohjustus siihen, että selvisi, että mä oon urheillut liikaa. Mä kävin siis lääkärissä tarkistuttamaan luomia, ja se lääkäri käy läpi tätä kroppaa ja näin, ja katsoi, että joo, tämä on näin, ja sitten kysyi, saaks katsoa kalsareihin, mä sanoin, että saa katsoa kalsareihin, ja katsoin sinne, ei löydy mitään luomia siis. Ja samurai. aina kun katsoo kalsareihin, niin sieltä kuuluu, samurai. Mä näen sit vaan, sä oot vessassa aamu taistelemassa. Kuva, samurai! Niin, käy näin ja sit se on silleen, hei, et katsotaan vielä noin sun jalkapohjat. Sit mä oon silleen, lol, ei mulla mitään jalkapohjassa luomia, mutta et katsotaan vaan. Sit se on silleen, onpa kuiva jalka. Sit silleen, no, mistä toi toinen jo? Sit se on silleen, hetki. Silsa suspect. Ja kirjoittaa yleensäkin viikkoon. Sanoiko se noin? Eikä sanonut. Ei sanonut. Ja toisti monta kertaa. Silsa suspekti. Toi kuulostaa ihan helvetin huono tekkari. Ai mitkä. Ja kuulostaa, siis silsa kuulostaa ihan sikahuonolta, mutta siis sehän oikeesti, se on athlete's foot. Se on niinku urheilijan jalka. Niin siis niinku englanniksi. Niin. Ja siis mun mielestä suomalaiset käyttää tätä. Tai soturin jalka. Niin. Samurain jalka. Mutta siis nyt sanon, niin kuin, että epäily vastaan, koskee mun oikeaa jalkaa. Mulla on voide käytössä, mutta nyt on otettu labrassa testit ja nyt tässä kuukauden sisään vasta. Siinä kestää kuukausi, että sitä jotain viljellään, sitä rihmastoa ja katsotaan tuleeko siitä jotain. Silsa suspect. Niin. Silsa suspect. Mutta siis myös itse. Hauska, että sulla on niin kuin tavallaan oikea jalka urheilija. Vasuri on siinä, se missä ohvalla makaa ja jalka. Mä luulen, että se johtuu siitä, että mun oikea jalka ehkä vähän lyhyempi kuin toi vasen jalka, sillä tekee enemmän töitä. Niin, se ottaa vastaan. kysymys. Mä oon varmaan tässäkin podcastissa kertonut tämän mun tarinan tästä kalsareihin kattomisesta, niin, ottiko hän lampun, kun hän kurkkasi sun kalsareihin? Otti, mutta siis... Oiko otsalampu? Se oli mielenkiintoista, koska se kysyi sen luvan takana, ja se kurkkasi sinne, ja sitten tässä edessä ei kysynyt, mutta se ei oikein edes kurkannut sinne, se vähän katsoi vaan sitä niinku karvotusta tuosta ylhäältä. Se ei niinku kattanut oikeasti sinne, se oli vähän semmoinen niinku feikki. Okei. Mulla jäi siitä vähän silleen huono vipa. Joo, mutta sä et joutunut, kun mullahan kävi siis aikanaan, mä oon ehkä kertonutkin tässä, mutta kun mä olin näyttämässä siis tämmöistä kiveskutinaa. Silsa suspect! Mitä toi on paita? Mä oon huonoisin, mitä paita. Silsa suspect. Sillä FBI-fontilla. Joo. Eikö mulla oli tämmönen kiveskutina ja mä olin sitä näyttämässä lekurille ja sit mä olin tietysti jo ihan kalsarit puolisääressä ja se, tuutko vähän lähemmäs ihan siihen valon, hänellä oli siis semmonen valon heitin siinä, niinku mulla oli semmonen fiilis, niinku tiedätkö, Pelle sirkuksessa tulee, astuu siihen valokeinaan, siinä se sitten kattelee siinä valokeilassa meikäläisen kiveksiä. Se, minkä värinen se valo, onko se joku erikoisvalo? Se oli semmoinen hyvin voimakas, vähän kirkas valo. Vähän jossain hammaslääkärillä, niin. Ottaa sen. Niin, samanlainen kuin sä oot tietysti estradilla ja siis semmoinen valon heiti. Joo. Nyt tuli punaista valoa. Niin, mä nyt sanoin, semmoinen mikä vilkkuu. Joo, nyt riittää. Aika on täysin. Tuuttomi vittuu sieltä lavalta. Joo. Mut joo, siis itseasiassa tuli, mä en ole varma, olis mä kertonut tämän mun kivestä tätä seikkailun lääkärissä ikinä teille, en varmaan. Mulla oli kuulostaa ihan saatana huonolta lastenkirjalta. Antin kivessä seikkailun lääkärissä. Siis siellä meni jotain
niin kuin, tai siis se yhtäkkiä vaan niin kuin alkoi sattua kivekseen. Sille liikku niin sattui kivekseen ja siellä meni niin kuin ilmeisesti jotkut johdot tai siellä joku rakkula tai mä pitäisi googlettaa mikä se termi nimi on. Spermisidi liittyy siihen, jos haluaa googletella, niin se on niin kuin osa tätä. Kuulostaa ihan jotain sylitulppurkan osa. Joo, mutta käytännössä on niin kuin silleen, että siellä on joku semmoinen patti, että joku piuha on mennyt vähän ristiin tai jotain tälleen, mä sen muistan, ei ole varmaan totta. Mutta että joku piuha on mennyt ristiin ja sitten sille ei oikein voi mitään, että se sitten jossain vaiheessa niin kuin räsähtää auki ja homma menee eteenpäin. Mutta sitten tämä lääkäri halusi ultraa sen. Ja mä menen sinne lääkäriin. Kivessä nyt on semmoinen suht arka ainakin mulla tai semmoinen niinku herkkä, että sitä ei niinku halua silleen mitenkään lätkiä mihinkään. Vaikka ja samurain kivessä. Samurai. ja sit se ultraäänilaite oli tämmönen, niinku, tämmönen mikrofonin kaltainen ja sit se mun kives on semmoisella niinku metallisella sängyllä, joka ei ole pehmustettu. Siinä on just joku kartonki siinä alla. Ja sit se ottaa sen niinku vähän siihen laittaa jotain rasvaa siihen ultraäänin juttuun, että se olisi mukavamman tuntunut, no ei oo. Ja sit se on kovaa metallia, vaan sinne niinku survoo sitä tälleen. Joka piti olla tutkimus. Mut se olikin itseasiassa hoito, koska sit samalla kun se survoi sitä. Niin se laukesi. Se laukes. Se ongelma laukes. Ai mä ajattelin, että sä laukesit. Se oli hoito. Et samalla kun se ultrasi ja paineli sun kiveksiä, niin mä laukesin. Mut joo, siis semmosen lihan nuijalla sitten paineli ja Ja sit sä otti sen ultrasin. Joo, kuvat tähän loppuun. Ja lopussa ottaa pikku kuva. Ja OnlyFansista löytyy. Joo, ja OnlyFansista löytyy. Joo, cock and ball talk. Sun seisokki on muuten herättänyt paljon hilpeyttä. Kiitos. Anteeksi, mä en ihan tiedä, että olen keskustellut. Edellisen jakson Merinovilla kalsareissa tapahtui tuota seisokkia. Joo, ja sitten jengi oli yhdistänyt, että tämä seisokki ja anaconda, ne kuuluu yhteen tietenkin. Ja sitten, en mä tätä tajunnutkaan itsekin, että siinähän onkin. Joo, totta. No. Kaikki sopii yhteen ihan vahingossa. Niin, herättänyt hauskaa. No herättänyt joo, kyllä se on, sitä on pidetty hauskana. Kyllä. Nyt vielä kun sun tikku vitsejä pidettäisiin hauskana, niin kaikki olisi hyvin. Niin, no sekin on totta. Sillä on oma niin kuin klubi, niin kuin semmoinen niin kuin yhdistys, Fanaconda. No jos joku siellä nyt faneista haluaa perustaa tämmöisen Fanaconda-yhdistyksen, niin annan luvan käyttää tätä nimeä. Joo, ja ensimmäinen taso on Silsa Suspect. Tämä muutama kuukauden hengää tässä, niin sitten saa ehkä ylennyksen. Nyt mä tiedän, mikä mun uusi titteli on. Niin kuin käyntikorttiin vaan Silsa Suspect. Uranvaihto. Official. Laita Instagram-handle. Twitterissä Antti Akoniemi, Silsa Suspect. Onko nyt seuraa sitä mitä? Silsa Suspect. Se on herran hauskaa. Mutta eikö se ole se menestysleffa, se Silsa Suspect? Se pitäisi Kevin Spacey kukkaa siinä lopussa. Ja sitten semmoista tyyppiä, kenä kukaan mukaan urheilu, vaikka se oikeasti on, jos siellä on semmoinen jalo. Ja vaikka Anaconda oli hyvä lempinimi, niin Silsa Suspect on kanssa. Ja sitten se on hyvä räppinimi, Silsa Suspect. Ja sitten on se romanttinen elokuva, se Hiljaiset Silsa. Onko se joku Saigonin sillat kanssa? Saigonin sillat. Eikö mikä se on? Kvaijoen Silsa. Se oli sotaleffa. Se on muuten helvetin hyvä leffa. Onko? Kvaijoen Silsa. John Wayne. Onko se samurai? Eikö se John Wayne? Saattaa olla. Siis se on todella vanha. Siis todella vanha. Okei. Mitä teille kuuluu? Miten teidän kivekset voi? No, tämä huippukohta tässä podcastissa niin kuin meni tossa. No kiitos. Kyllä mä jään tähän vielä. Oi. Mun oli tää osuus. Pitäkää hauskaa lopulta. Ville. Ihan hyvin menee. Ei mulla ole mitään. Ei mulla ole mitään näin päräyttävää tähän. Mutta tartun tohon sun samurai. Aatokseen ja Japaniin ja muuta, niin Hai! Hai!
niin on tota yrittänyt viettää mun teini-ikäisen tyttären kanssa enemmän aikaa ja hän on kova tämmönen. Mä en tiedä miten se menee nämä manga ja anime, mutta onko manga siis sarjakuva ja anime on siis animaatiota? Tomi. Mä en muuten osaa sanoa. Mä luulisin, että näin no, se menee, näin, mutta siinä joku ero mun mielestä. Niin. No näin mäkin olettaisin, mutta hän on siis tykkää katsoa tämmöisiä manga kautta anime-sarjoja ja sit mä erehdyin lupaamaan, että mä voin katsoa sun kanssa yhden tämmöisen sarjan. Ja siinähän on 39 osaa, me ollaan nyt katsottu sitä. Kun, se on tämmöinen kuin Death Note. No just sanoa Death Note on ihan saakeri hyvä, se on niin ihan parhaimpia. Okay. Joo, siis siinä tämmöinen opiskelijapoika löytää tämmöisen Death Notein ja siihen Death Noteen, jos kirjoittaa nimen, jos on nähnyt, tietää nimen ja tietää minkä näköinen se tyyppi on, niin se tyyppi kuolee ja voi määritellä kuolintavaa ja muuta. Ja, kätevää. Ja se on aika, siis mä oon pitänyt aina, että se ne on niin kuin niin toisesta sfääristä, siis niissä ei ole niin kuin mitään pointtia, mutta tämä on kuitenkin periaatteessa näin niin kuin yliluonnolliset elementit pois jättäen, niin se on aika hyvä dekkarisarja itse asiassa. Se on nimenomaan sitä, ja kuinka monta jaksoa saat? Me ollaan katsottu ehkä 12 nyt. Okei, mutta onko se tullut se etsivä siihen mukaan? Joo, siis se hyvin tämmöinen mystinen, paljasjalkainen, hyvin nuorelta näyttävä. Joo, mutta se on mahtava, kun siinä just tietää, mitä peliliikkeet toinen tekee ja ennakoi, että tulee semmoinen shakki. Ja siis se on taktinen, strateginen, helvetin hyvin kirjoitettu, että jos sitten tavallaan ottaa ne niin kuin jumalolennot ja tämmöisen yliluonnollisen pois, niin se on helvetin hyvä dekkarisarja. Ja mä oon oikeastaan aika innoissaan sitä tsiikannut, että kyllä niin omat ennakkoluot, että ei saatana, jotakin animea, joka menee niin todella yli sfääriin. Mutta tää on tosi mielenkiintoinen. Toi on yksi parhaimpia. Musta mun serkku suositteli sitä tämän kanssa, että no en mä tiedä, onko se nyt niin mun juttu. Sitten mä katoin sen. Mä katoin varmaan niin jossain neljäs päivässä. Niin kuin mä valin, että pakko katsoa. Joku parikymmentä minsaa jakso. 20 minsaa, joo. Joo, ja se on niin kuin. Ja se on jännä, joku purki jonkun yhden jakson kohtauksena, että keskimääräisessä TV-sarjassa on ehkä noin 4-5 käännettä, ehkä hyvin. Niin siinä yhdessä jaksossa joku 20. Ihan vaan se, että koko ajan niin kuin tilanne muuttuu, uutta tietoa, mitäs nyt tehdään. Sen koko ajan sä hengität sitä niin kuin kaikkea. Ja se on todella älykkäästi kirjoitettu, koska ne, kun siinä siis kaksi päähenkilöä, tämä nuori opiskelijakundi, jolla on Death Note, ja sitten tämä poliisi, nuori poliisi, ne molemmat on niin kuin superskarppeja, ne tyyliin pystyy niin kuin melkein lukemaan toisensa ajatukset ja niin kuin olemaan aina toinen on niin kuin pikkusen yhden pykälän edellä. Ja toinen hämmentää ja voi yllättää jollain tavalla ja joo. Se on kyllä saakeli hyvä. Pitää kokeilla tätä. Mä oon siis pitkään miettinyt, pitäisi alkaa katsoa jotain tuollaista anime-sarjaa. Mutta se mitä ei kannata tehdä, niin katsoa sitä jenkkileffaa Netflixistä. Se on niin kuin ihan niin kuin. Ai semmoinen on ja sitä, se on ihan kauhea versio siitä. Sitä joo, on niin otettu kaikki oleelliset hahmot niin ja käännetty ne ihan jotenkin. Joo, ehkä se sarja, mulle ei siis, tämä on mun hyvin vajavainen kokemus, mutta aika niin kuin, kun mä kuitenkin, kun mun tarkoitus oli taas, että okei, mä niin kuin kärsin tämän sarjan, minkä ajan se kestää, jotta mä vietän aikaa mun tyttären kanssa. Mutta itse asiassa mä oon ihan niin kuin fiiliksissä aina kyllä niin kuin iltasi katsellaan 1-2 jaksoa sitten. Oletteko te törmännyt niin kuin tosi, tai niin kuin ikinä, tuollaisia paljaselkaisia ihmisiä, jotka on niin kuin oman alansa ammattilaisia, tai niin kuin tosi hyviä ammattilaisia. Herättäisi teistä niin kuin luottamusta. Lisääkö se luottamusta vai vähentääkö? Judok. Kyllä. Muuten jos joku kävelee. Toisella mulla on kyllä vähän niin kuin Reinojen kanssa. Se on vähän kuin kävelikin Spanian jaloin huoneeseen. Tarkoitatko siis? Entä Crocsit? Riippuu vähän vuoden ajan. Mutta tarkoitatko siis tyyppejä, jotka on niin kuin niinku paljain jaloin. Ilman sukkia, ilman kenkiä. No ei, niin, ehkä ei tule muuta mieleen kuin kamppailulajit. Joo. Onko sulla siis kokemuksia tyypeistä? 2 vuoden sisään. Ensin eka oli tää kun tosiaan raskautta epäiltiin, niin sit kun ennen virallista ensimmäistä ultraa me oltiin lähes lomalle, niin sit me mentiin tämmöseen niinku halpaan kätilöiden pyörittämään tämmöiseen paikkaan, missä ultrausta onnistui tehdä. Ja me tultiin sen sisälle, niin siinä oli vaan kasasi. Anteeksi. Siis ennen kuin olitte tietoisia, että on raskaus. Siis. Tai me epäiltiin, että on raskaus. Eli testi oli positiivinen, mutta ultra ei ollut. Virallinen ultra, ja siinä menee X viikkoa. Niitä menitte johonkin tämmöiseen mustaan ultraan. Musta pääsee ultraan. Joo, sitten silleen mä ajattelin, että eihän ne mitä näin tämmösiä. Mutta sitten se oli silleen, että siinä oli semmoinen villasukkakori, mistä mun varmaan sain sen pitun silsa. Nyt mä antoin sen. Silsa saa. Nyt koetaan mennä, mitä puhutaan sitä niin kuin leivänmuruja palaa kerrallaan. Silsa on jäljittäjä, niin.
Ne oli ne vitun villasukat. Toinen, mistä voi tulla, niin joogasali. Ihan aivan varma Silsa. Joo. Aivan varma Silsa. 100% Silsa sali. Silsa, millä joogasalilla sä oot käynyt? Mutta siis edelleen painikaverille tiedä, niin suspect ei ole tätä todistetusti vielä. No, ei tiedä. Vähän niin kuin Bill Green. Mutta siellä siis tämä kätilö tulee, sillä ei ole vaan kenkiä jalassa. Sä oot kertonut tästä joo muuten. Ja sitten vaimo kysyy sille. Mutta oliko se paljon jaloja, siis ei kenkiä eikä sukkia? Joo, sitten se oli silleen, siis vaimo heitti silleen jotenkin, ihanaa kesäjalat. Koska mä en pystynyt sanoa yhtään mitään, eikä sekään siis tosissaan ollut. Moi vaan silleen tuijotin vaan niitä jalkoja. Sitten se oli silleen, joo, kun mä jotenkin noin sukat ja kengät ahdistaa mua. Okei, ensimmäinen mahdollinen niin kuin exit, kun tulee, niin lähdetään niin kuin saman tien, mutta hän ei osannut itse asiassa ultraa lukea, mutta siinä oli kaikenlaista. Toinen oli se, että me oltiin Porvoossa syömässä nyt syksymällä silleen, että lunta tulee. Ja mä huomaan, että siinä menee semmoinen niin kuin porukka, joka niin kuin osa jengistä niin kuin esittelee niitä rakennuksia ja sitten siinä on valokuvaaja. Ja tämä valokuvaaja Porvoossa syksyllä, kun lunta tulee, on paljon jaloja. Kävelee siis, mä olin, että okei, että onko tämä joku performanssi. Tutkin sitä jengiä, ei näytä performanssia, ne käy jossain. Mä ajattelin, että okei, että ehkä siinä oli joku juttu, että se vaan äkkiä käy siinä. Menee 15 minuuttia, ne tulee takaisin sitä samaa katua. Ja se on edelleen paljon jaloja. Mutta ehkä se on joku tämmöinen Wim Hof-harrastaja. No niin, mutta siis sekin on niin kuin silleen, että jos sä oot hullu, niin älä niin kuin sekoita sitä siihen sun päivään. Pidä niin kuin erillään. Niin. Miksi pitää niin kuin sekoilla? Et samoin, jos sä larppaat, enkä nyt siis rinnastan näitä, mutta rinnastan, että jos sä larppaat, niin et sä vedä sen miekkäkädestä tuohon niinku työpaikalla. Mutta entä jos sillä ei niinku tosi kovaa niinku bushidon niin voimassa, että sä viitin, että sota toi. Totta. Ninja semmoset varvaskengät, niin ne ois ollut ok. Joo, semmoset, missä pienet terät voi mennä seinään pitkin. Mut en mä tiedä, siis jos mä olisin tilannut valokuvaa ja se tulisi paikalle paljain varpain. Mutta tämä on just semmosia, kun... Niin on siis Silsa Suspect. On. Se on kyllä semmonen niinku superspreader. Mutta mut siis mulla myös huvittaa, niinku, että näähän antaa selityksen, jos sä näet joku ilmoitus, että etsitään valokuvaajaa, ei paljasjalkaista. Niin sit aina niinku, ihmiset tekee joku täsmennyksen, sillä on syynsä. Että niinku, et älä laita mikroon kissaa, on maininta, mikä varmaan syystä. Sillä on muutama kissa mennyt jenkeissä ja se on pakko laittaa sinne. Niin. Katilla ledin kylmä, niin mä laitan sen mikroon. Mut siis mä laitan oikeesti käyttää tätä, mä laitan laittaa kaikki ilmoituksia, ei paljasjalkaisia. Mut miten sä niin kun Antti yrittäjänä ja esimiehenä ja muuta, niin jos sulla nyt kävisi sellainen tilanne, että sulla yhtäkkiä aloittaisi uusi työntekijä, joka osaa hommansa ja yhtäkkiä se vaan, kun se tulee aamuisin, niin se heittää siis kengät ja sukat pois jalasta. En mä tiedä. Mä osaan hymyillä ja huutaa pääni sisään. en mä myöskään halua konfliktia tommosesta. Et, niin kuin varsinkin jos se olisi niin kuin omalla työpaikalla. Mulla voisi sellainen kompromissi, sellainen sukkapeitto. Tai siis sellainen jalkapeitto, että peittäisi ne satanan jalat. Mutta sehän vielä siinä Death Notice, niin se kaverihan, sitä paljasjalkainen poliisi, se vielä istuu tosi ällättävästi. Se istuu siis joka, niin kuin ne jalat on, Tomi voi näyttää. Siis se istuu näin, ja sit se mustuttaa koko ajan jotain, siis jotain todella suklaata tai jotakin muuta todella epäterveellistä. Aina mitään sokeri, kun alkaa miettiä, se tarvii sokeria lisää. Se on perustellut, että se pystyy ainoastaan tässä asennossa, niin sen aivot on, niin kuin toimii 40% paremmin. Okay. Mä en testannut samaa, mä vaan lihoin. Ei tullut sen parempaa matkua. Mutta ei tullut siinä saakka, se oli hyvä. No ei. Mitäs Tomille kuuluu? Nyt voidaankin, Antti, käydä hakemaan kahvit. Nyt tulee tää. Tää on se osuus, kun kuuntelijat voi käydä hakemaan poppareita. Tää on se osuus, josta voi kelata seuraavat 9 minuuttia. Sit alkaa taas hauskat jutut. Ja sit menee kiinnostaviin asioihin. Ei mulla mitään kuulu, ihan suoraan sanottuna. Tässä vaan salien toimintaa odottelen vaan, että jotenkin alkaa löytää uutta saliarkea sitten kaiken häslingin keskellä. Se oli vaikea jotenkin hahmottaa, tai sellainen paniikki, että pitääkö tässä nyt muuttaa jonnekin hetkeksi aikaa, että pääsee treenaamaan.
Miten sä oot ratkaissut tämän saliongelman nyt? No nythän toi saleihin pääsee tällä hetkellä Uudellamaalla, jos varaa netistä ajan aika moneenkin, niin tää nyt sitten on päässyt kuitenkin treenailemaan. Kuinka sä käyt jollakin tämmöisellä ketjusalilla? Joo, paristakin. No niin, kuinka se toimii ja kuinka täyttä siellä on, että saaks ne aikoja? No mä katoin, koska on sit ketjusalissa se hyvä puoli, että on monta paikkaa valittavana ja mä pystyn varustamaan aika nopeasti siirtyä minne vaan, niin mä pystyn vähän katsomaan sieltä, mutta aika täyttä on, niin sit mä oon kuullut vähän tarinoita sitä, että jengihän varaa, mutta ne ei välttämättä mene. Eikä se mukaan täynnä, että menet sinne sit siellä yksi ihminen, mikä niinku ärsyttää, koska siellä ihmisiä jonoskin olisi voinut päästä treenaan. Kuulin, että jossakin salilla on myös rajoituksia, että saa yli pari slottia varata viikossa. Joo, voi olla joo. Mutta niin se ei kyllä mua haittaa tuo rajoitus. Mutta se toi ainakin freshia 50 minuutin treeni aika. Niin kun, että se on niinku rajoitettu siihen 50 minuuttia. Se kyllä tarkoittaa sitä, että meikäläinen tekee ove edessä lämmittelyä. Kyllähän nyt 50 minuuttia. Niin lämmittelyyn riittää kyllä ihan hyvin treeniin. Joo, mutta kun mulla tämä on uusi voimaohjelma, mitä mä en ole päässyt tekemään kuin viikon, ja se on mulla kohta 32 kuukautta, siinä menee enemmän aikaa kyllä, koska siinä on aika pitkiä taukoja, välillä aika paljon niin kuin sarjoja, niin kuin sullakin, että sitä kyykätään sitten niin kuin 6 sarjaa ja niin poispäin. No, mutta ei, 5x5 ei siitä tarvitse pitää kuin minuutin breikki. Niin, mutta kun niitä liikkeitä on vähän enemmän. Mutta siis, jos mä nyt ymmärsin, sä katsoit, että et on aika täyttä, netissä pystyy varaamaan, osa jengistä varaa, mutta ei mene, sulla ei haittaa tämä rajoitus, 50 minuutin aikarajoitus, niin onko sä käynyt siellä? Ei. No aika hyvin sä kiertelit sitä. Tosi paljon tuli dataa tässä, että miten tämä homma toimii. Se on semmoinen tilo, missä on paino ja putoilman kylässä ja ravintoa. Ja nyt on nukkunut hyvin. Kohta alkaisi olla aika mennä jopa salille. Joo, ja aurinko on paistanut. Eli teoriassa sulla on kaikki hyvin. Mutta toi pätee käytännössä mun koko elämää. Kyllä mä teoriassa osaan mäkin hypätä. Enkä välttä, kun mä ikinä torniin. Mutta siis kyllä mullakin tuossa meni, nyt kun on ollut niin kuin vähän karanteenissa enemmän, niin superiso niin kuin paine, tai niin kuin oli iso kynnys lähteä salille. Et nyt niin kuin viime perjantaina käytiin ekaa kertaa niin kuin jumpalla. Niin, eikä siinä ollut sit mitään ihmeempää, mutta sama juttu kuin viime keväänä oli karanteenissa pari viikkoa, niin sen jälkeen jotenkin paluu normielämää, niin tuntui jotenkin tosi oudolta. Sitä mä mietin myös, että teekö mä niin kuin autotallisali niin kuin jonkun tangon ja painoja siihen, niin pystyisi tekemään niin kuin noita voimannoston perusliikkeitä, aika vaan hiotekniikkaa, mikä tarvitsisi kyllä hiomista paljonkin. Joo, ja sitten siitä ei tarvitsisi ihan hirveästi painoa. Ei, mä kanssa mietin, että niitähän on semmosia pieniä settejä. Niin, semmonen my first. My first, niin. Siinä on joku, niin, se 50 kiloa asti painot, niin sillähän tekee. Onko se Hasbro? Joo, just se. Se on muovista. Joo, semmosen mä tarvisin, koska toi tekniikka on kyllä aika huono. Mähän on treenannut ihan aktiivisesti ja mennyt tämän uuden ohjelman mukaan ja kaikki sujuu hyvin. Viime muistaakseni sunnuntaihin asti, kun salilla sattui olemaan yksi tuttavani ja sanoi, että hei, että oli viime viikolla aika nasta treeni, että tommonen 4 minuuttia hauiskääntöä tyhjällä 20 kilon tangolla niin monta toistoa kuin menee, että tekisit sä sen? Mä sit totta helvetissä mä sen teen. Ja ottaen huomioon, että mä en ole tehnyt siis hauiskääntöjä tai puhtaasti hauiksiin liittyviä liikkeitä vuosikausiin. Tein sitten siinä 4 minuutissa 96 toistoa. Ja tuntuu aika niinku rapsakalta jo sen treeni. Siis pelit sä välistä taukoa vai vedit sä niinku? Siis siinä oli 4 minuuttia aikaa. Siinä sai pitää niin paljon taukoja kun halusi tai olla pitämättä. Ja tämmönen perus niinku crossfit-tyyppinen. Niin monta toistoa siihen ajan sisään kuin mahista. Ja treenin jälkeen tuntui silleen, että no kyllä, tämä nyt vähän tuntuu hauiksi. Mulla oli siis 6 päivää. Oli siis käsi niin, että mä en saanut sitä tämän suoremmaksi. Oli siis todella kipeä ja mä jo Antillekin laittelin viestiä, että mikä tässä on. Mä otin yhden lihasrelaksantin yksi ilta, se oli niin saatanan kipeä kipulääkettä. Mä heräsin 2 yönä siihen kipuun. Se oli niin kuin niin saatanallinen. Nukuinko se silleen, että sulla oli kädet tälleen selällään, ne osoitti ylös? Yritin sitäkin, mutta sitten kun se jotenkin puutu, niin se saattui myös. Että me piti jotenkin yrittää etsiä semmoinen niin kuin outo asento,
missä oli niinku hetken aikaa hyvä olla. Mä en muista tuommoista lihaskipua kokeneeni aikoihin. Se olisi ollut vähemmän kipu, jos olisi tehnyt ojentajia vähän vastavetoa siihen. Joo, varmasti. Sille, että sitä verta olisi sanonut nyt, että on se, että lihakset on hirveässä pumpissa, ja on verta paljon, ja sitten se on kuitenkin venyttävä liike, se, että on niin notkea, niin se siellä pumpissa varsinkin niin repii sitä lihasta koko ajan. Mutta oli mun mielestä hauskaa, että kaveri sanoi, että hei, viime viikolla oli tämmöinen tosi hyvä treeni, että 4 minuuttia hauiskääntöä tyhjällä tangolla. Tai niin kuin silleen, että toisesti saanut yhtä kehittävä treeni, toisesti antanut litsareet 4 minuuttia toinen. Kyllä, kyllä. Mutta siis tästä mun piti siis silleen jutella, että et sit kun mun vaimo seurasi sitä treeniä vierestä, ja sitten oli tämän kaverin vaimo oli myös siellä treenailemassa, ja molemmat sitten, niin kuin molemmat rouvat silleen naurehtivat, että on just tommas niin kuin äijä, heti pitää ottaa haaste vastaan ja heti pitää lähteä niin kuin rykimään. Ja sit mä tein sen kuitenkin ihan tosissaan. Mä tiesin, mikä sen kaverin tulos oli. Ihan täysin. Mutta jotenkin se, että en mä tiedä, onko tämä jotenkin miehinen juttu, että jos kaveri haastaa, niin ei mulla tullut silleen mieleen, että no toi ei ole kovin fiksu treeni, tai ei mun ehkä kannattaisi tehdä, vaan mä olin heti, totta helvetissä mä teen ton. Niin, en mä tiedä. Tai vai olisi toi semmonen, siis kun itelle siis jengi heittelee aina kaikkiin, niin mä sanon, että en mä tiedä. Niin. Niin, mutta kun se osuu, siis jo kyllä mä tiedän, siis jos sä heittäisit tässä, että hei, teepä ensi kerran, kun meet salille tämmönen juttu, niin mä voin sanoa ihan suoraan, että en tee. Mutta kun se oli siinä, tiedätkö, tilanteessa ja silleen, että hei, meillä oli tommonen, että... Kyllä semmonen pieni kisa on. Niin, mutta eikö se vähän niin kuin tee tohon treenin loppuun tämmönen. Niin sit mä oon silleen, että no... Itse asiassa, Annilla on vielä treeni tuossa kesken, mulla on tässä hyvin aikaa. Totta kai mä teen. Mutta sä et tiennyt, mitä tulee tapahtumaan. Et todennäköisesti, jos olisit tiennyt ton, niin sä et olisi tehnyt sitä. Mutta tässä on myös se, että en mitenkään kokisi, että on just tommoinen. Pidetään vaan hauskaa, mutta jos mä olisin hävinnyt sulle, niin kyllä mä olisin pumpannut salaa. Niin tietää, ja sitten 2 kuukauden päästä, hei, kokeillaanko uudestaan, olisiko tämmöinen? Kyllä, kyllä. Ja siis meillähän lähti siis sitten, kun ruvettiin analysoimaan tämän mun suorituksen jälkeen niin tämän kaverin kanssa, että että joo, että no ei pysynyt ihan formikunnossa loppuun. Sitten tietenkään, kun sä alkaa väsyä ja sehän on semmoista heilumista ja vatkaamista, sä tos, mitäs hei viikon päästä, niin seinää vasten, selkä seinää vasten sama homma. Ja oltiin jo molemmat, että joo tehdään, mutta nyt mä kyllä ihan vakuuttanut, että en tule tekemään. Mutta kun sä Antti sanat, että tämä olisi niinku yhtä hyödyllistä kuin litsarin vetäminen, niin mutta eikö se kumminkin nyt lihas rasittunut, lihas varmaan kasvaa vai palautuu vai eikö siinä joku hyöty ole? Ei näytä kasvaneen, mutta mutta tavallaan kysin litsariskin, niin kuin kysinkin rintalihas, tiedätkö, niin, saa niin, hyvää rasitusta. Mutta pakko sanoa siis, että niin kuin, mä oon superkilpailuhenkinen ja mä oon ihan mulkku, kun niin kuin treenataan, jos treenaan kavereiden kanssa samaan aikaan, niin mä oon ihan mulkku. Suuri osa ei varmaan edes tiedä tätä, mutta siis sille... Ei se ole kyllä välittynyt tässä. ei tarvii edes treenata, ne tietää. No jengi ei varmaan tiedä, mä olisin tosi mulkku. Ei varmaan... Ai jaa! Joo, siis niin... Totushan on se, että mä oon vähän mulkku. Okay. Ai jaa, vittu, tässä 100 jaksoa tehty podcastiin, niin ei oo tullut. Ei oo tullut. Tehtiin siis yhden mun pitkäaikaisen ystävän kanssa. Mulkkusaspekti. Se on se paita. Mulkkusaspekti. Menee psykiatrille tai terapeutille sille johonkin. Mulkkusaspekti. Okei. Mulkkusaspekti. Mutta tuosta kilpailuhenkisyydestä, niin oltiin pitkäaikaisen kaverin kanssa salilla just, ja mä en ollut kyykännyt johonkin kuukauteen. Ja sit se oli silleen, no tehdään samalla tangon, okei, ja sit se on kyykännyt tosi paljon. Ja kysy aina siihen, paljon laittaa painoa, sitten mä voisin laittaa 80 kiloa nyt tähän seuraavaan sarjassa. Mä kyllä voitaisiin laittaa satku ja sitten mä vittu, okei, laitetaan satku. Ollut aika hankala kävellä tässä viimeiset päivät. Onko tämä ihan hiljattain tapahtunut? Joo, perjantai tehtiin. Mua sattuu tällä hetkellä reisiin, vatsoihin ja olkapää on ehkä jotenkin ottanut itteensä tämän treenin ansiosta. Mutta sitten tehtiin toi, se kyykky meni vielä hyvin ja sitten mä olin tekemään tämmöistä niinku crossfit-tyyppistä kuntotreeniä, ja missä yksi oli farmarit kävely, kannettiin niinku kahvakuulia. Mä sanoin ekaan, mä oon 2/4 kahvakuulia. Mä sanoin, että en ota noin 3/2, että se tulee haastavampi. Ja sitä alettiin tekemään sitä ja sitten kaverisi yhdessä ekakierroksen jälkeen tai tokakierroksen jälkeen oli silleen, että mä haen ne 2/4 tähän näin. Sitten mä sanoin sille, että hei, tosi hyvä juttu, että haen ne vaan. Ja sitten mä itse jatkoin edelleen silti, niin tuolla kakkosilla vain ja ainoastaan. Mä hetken mietin, että mä otan näistä kevyemmät, ja mä olisin, että ei. Mä kannan näitä vaan ihan vaan vittusilla, niin että en anna tämmöistä heikkoutta.
niin heikkouden päästä edes päähän. Mutta toi on jännä, että... No, mutta hirveä käyvä, kun on 3-2 kahvakuulat farmarikävely, sehän on ihan jäätävä. Oo, mutta mä oon ihan jätäskunnassa. Niin, tossa on jännä juttu, että jos mä olisin niinku tossa samassa tilanteessa, ja joku on silleen, että jatketaanko vielä? Mä olisin, että ei jatketa. Mutta niin kun vitsi, kun ei jaksa, niin mä olisin, että kyllä mä sit jaksan. Että silloin, kun joku alkaa vähän niin kuin taipumaan, niin sit alkaa itse saamaan voimaa siihen. Ja se on mun mielestä kaikista siistein fiilis, jos on niin kuin vielä omassa tankissa vähän vielä jotain. Ja sit sä näet, että toisen selkäranka alkaa silleen vähän natkua. Sitten vaan laitat vähän lisää kierroksia ja sit vaan näet, kun se murenee. Se on kaikista siistein. Myös painissa. Mut sitä tapahtuu itselle enemmän siellä. Tuli muuten Antti noista koronarajoituksista mieleen, että jos nyt tapahtuu joku tämmöinen sulku, totaalisulku, niin käsittääkseni joissakin ainakin lukee, että se ei koskisi niinku kilpaurheilua. Ja nythän alkaa siis CrossFit Open, joka on maailman isoin kilpaurheilulaji, jonne minäkin olen ilmoittautunut, niin eikö sen mukaan, niin minähän olen kilpaurheilija. Kyllä, sä olet menossa niin kuin MM-skapoihin. Niin. Joo, kyllä, sulla on sponsorikin. Niin, Paskan puhujat OY. Ainoa siinä on varmaan se, että pitää olla jossain seurassa. No onhan mä seurassa. No, mä olen ilmoittautunut kisoihin, sieltä näkyy missä seurassa. Olisiko hyvä seura sellainen koronan kautta? Meidän crossfit seura. No se on seura. Mä olen CrossFitin maailmanmestaruuskisojen kilpailija kuitenkin. Varten otettava. Niin. Toi on muuten totta. Siis, niin kuin, kuka tästä tulee päättämään kukaan kilpailija? Niin, kuka tuleeko Sanna Marin sanomaan, että sinä et ole oikein? Samoin kuin tämä oli, että alle 8-vuotiaat saa jatkaa treeniä, niin meillä on yllättävän nuorta väkeä. Niin se ajaa erikoisluvalla tätä autoa. Ai. Mutta siis joo, en mä tiedä, tämä ihan... Mulle kaikki menee fiinikkoon. Mutta näettekö te nämä THL-laskelmat, minkä takia näitä vaaleakin siirrettiin? Ja se 10 000. Niin. Mä yhdistin nämä kaksi asiaa toisiinsa, en lukenut tarkemmin, mutta mä olin siellä 10 000, kun olin aika paljolta. Joo, ja siis oli tälleen näin, että nyt meillä on 750 tartuntaa. Sitten meillä on 3 eri skenaariota, missä on se tartuntaluku niin kuin muuttuu. Mm. Ja sitten niin kuin siitä vaan tavallaan lineaarisesti se määrä kasvaa niin kuin isommalla kertoa. Niin kuin ei ole esimerkiksi vaihtoehtona se, että se pysyisi samana tai menisi alaspäin, vaan kaikki on vaan silleen tonne ennenkin. Että jos se menee näin paljon enemmän tai näin paljon enemmän niin. Tai näin paljon. Siis oliko se laskelman lopputulos se, että meillä on 10 000 tartuntaa päivässä? Ja joo. Se on se pahin. Joo, mikä se heikoin skenaario? 3 500, koska se kaikki oli vaan silleen näin. Ja sitten se THL-johtaja, jota mä yhdessä tilaisuudessa vähän trollasin, mutta oli silleen jotenkin, että näet, että eihän tää tietenkään tosielämää vastaa, että kun laitetaan kompuutteriin jotain lukuja. Ennenkin silleen, että tsempatkaa nyt vähän, että tänne ei ole edes mitään skenaaria. Hei, toi on muuten hyvä, missä tahansa niin kuin sijoitusneuvoilla. Eihän tää tosielämää vastaa, kun kompuutteriin laitetaan jotain lukuja. Tulee mielessä Ketoseen Myllyrinteen sijoitusneuvoja. Pariskuntaa pöydän edessä, sit kaveri nousee samoin kuin puhuu siihen pöydälle, alkaa kuseen niiden päälle, niin tässä THL meni. Mä käytän huomenna, mä teen budjettiesitys, kun eihän tää nyt todellista vastaa, kun komputteriin laitetaan jotain lukuja. Saapa nähdä kyllä, miten tässä homma menee. Mut me jatketaan poikkeustilaa, kyllä. Mm. Jatketaan, mehän rovittiin siihen asti, kun korona on ohi. Muistatteko, miten me epäiltiin silloin ekon jaksoa tätä kautta? Mä sanoisin, että pisin veikkaus oli varmaan 12 kuukautta. Joo, jotain semmoista. Mutta montas vuotta teemme mielessä, että vedetään. Silleen vaivaantunutta nauruun, Sitten kun tämä korona ohi, pidetään viikon tauko ja sitten aloitetaan uusi tuotanto. Niin jo. Mutta pakko sanoa tuossa noin, kun meillä oli se viikon tauko, niin mä tajusin sen viime lähetyksen jälkeen. Mä olin melkein varmaan masentunut. Sen yhden lähetyksen jälkeen niin oli vaan silleen, tatang, niin kuin ei mitään ongelmaa. Se oli hirveä, siis jotenkin tuntui, että elämästä puuttuu jotain. Kyllä, se oli te. Kelotkaa, kuinka käymästä elämää meillä on. kertoo paljon elämän merkityksettömyydestä. On. Hei, lähdetään katsoa Selviytyjä. Eikö mikä tänään tulee? Hei! Voice of Finland. Jumalauta, siis nythän on siis vuosituhannen televisioputki. Ihan pakko jatkaa, siis pari minuuttia. Voidaan puhua myöhemmin lisää, mutta
Mut siis mitä Ruutu Plus? Ruutu Plus voisi olla meidän, koska mulla käy siis ihan punaisena perkele Ruutu Plussa. Siis sieltä tulee maanantaisin tulee diili. Keskiviikkosin tulee siis Temptation Island. Lauantaisin tulee Selvyyteen. Sit uusin koukku, minkä mä löysin, niin MasterChef VIP. Ei, mutta oikeasti, siis joka päivälle on jotain katsottavasta. Mä sanoin eilen, siis selviytyä, että varsinkin mitä ollaan odotettu, niin mä sanoin Annille, että niin kuin tätä varten ihminen elää. Että kun lauantai 20.58 Ruutu Plusasta pamahtaa seuraava jakso Selviytyjät Suomeen, niin vittu, voiko olla mitään se parempaa? Onko se Selviytyjät Suomi? Miten se? Helvetin hyvä. Älkää spoilatko toista jaksoa, koska mä en ole vielä nähnyt sitä eilen. Mä olin eilen tuolla Soturin tiellä, niin mä en päässyt katsomaan sitä. Mä katson tänään sen. Okei, mutta mä en ole nähnyt siis ensimmäistäkään, niin kertokaa sitä ekasta jaksosta. Niin kuin, what up? Lapissa. Joo. Siis ilmeisesti Ruotsin puolella, Haaparannassa mun mielestä kuvattu. Tietty. Eli saan nuskaa. Niin, no siellä on kuvaajat ollut silleen. Ja mennäs toiseen puoleen. Se on se syy vittu. Silleen koko ajan veneen kanssa siellä. Käydä ottaa vähän tosta kuvaa tosta, ajetaan ohi. En mä mitään. Tuotanto toimii. 30% tekniikkaa. Kilpailee tosi, että en mä mitään amulettia tarvii, jos joku olisi tiputtanut denssin vahingossa. Torni challenge. Mut siis helvetin hyvin tehty, hyvän näköinen ja niin kuin todella kiinnostavat asetelmat mun mielestä siitä ekasta jaksosta lähtien. Ja yllättävän hyvin toimii tämä Suomi kautta Ruotsi kuvio, siis verrattuna niin kuin aikaisempiin niihin Taimaa tai missä ne on ollutkaan Indonesiassa. Mm. Ei mitään, siis ei hävi mun mielestä siltä setupilta, ei hävi yhtään. Ja meidän pitäisi ehkä pyytää Oskari Katajista setä mieltä lähetykseen, koska se tähän oli ihan kunnon setä, joka neuvoo kaikkiin silleen, että muut kertoi ne jutut, että sille ei ollut tietoa, mutta sitten Oskari tuli itse uudestaan jakamaan sen tiedon, niin kuin se siitä keksinyt sen. Se antoi sen heti eteenpäin. Se näki niiden mimmien ilmeistä sille, kun tulee koko ajan jotain sössyttää siihen. Karoliina Tuominen taisi sanoakin siinä jossain vaiheessa, nyt alkaa mennä hiljakseen hermo, kun teet jotain duunia, ja sitten tulee, että kannattaisi vähän vetää. Niin pitäisikö oikeasti pyytää Oskari Katajista? Pitäis. Jos Tomikin tätä katsoisi. Edes yhden. Hei, ruvetaan selvittää. Jos joku kuulijoista tietää, miten saisi Oskari Katajistoa kontaktiin, niin laittakaa tulemaan. Ja jos ei, niin ruvetaan muita kautta selvittää. Joo. Ehdottomasti Oskari Katajista tänne näin. Joo. Ja sitten kakkosena Karoliina Tuominen, koska hänhän on hyviä ystäviä. Karoliinahan on meidän sketseissäkin ollut. Ja sitten tässä mun suositussa podcastissa myös ollut vieraana. Hei, pyydetään Karoliinakin tänne. Joo, joo. Ehdottomasti. Mutta ei samaan aikaan. Ei. Se yllätys. Tuotiin Oskari tänne selittää sun juttuja. Okei, kerros mulle, mitä se meni. Nyt Oskari kerro, mitä se oli. Ai saatan. Mutta siis on mahtavaa. Miten sä oottaisi diiliä kattonut? Joo, mutta siis meillä on nyt tää vielä, että mä en suostu nyt ottaan plussaa sen takia, koska mä oon ihan varma, että vaimo sortuu ostamaan sen plussan. Niin mä nyt meillä ei ole plussaa. Tai kuulostaa tyypilliset soturin tietoja. Vittu. Okei, mä hommaan se tänään. Mutta siis diili on mun mielestä näistä kolmesta, mitä me seurataan. Eli meillä on Selviytyjät, sit toisena on diili. Todella mielenkiintoinen. Ja sitten kolmantena on Temptation Island. Mä nopeasti sanon vaan siitä, että mä en halunnut katsoa sitä. Mä sanoin, että mä en aio seurata tätä. Sitten se on niin älytön sekoilu ja jotenkin se lupaus siitä, että mihin se on menossa se kausi. Niin on silleen, että okei, mä katson nyt. Ootsä missä jaksossa menossa nyt? Viimeistä kerrottiin Anna kertoi tästä seksiä. Eikö sen kundi kertoi siitä seksiä? Että hän kuskaa sitä muiden köyrittäväksi ja oottelee autossa, niin siinä jaksossa. Eli en mä muista, 4.5. Joo, ja mun mielestä mä oon kattonut siis... Paitsi Ruutu Plussat katsottu. Okei, no sit mä ei pysty vielä ihan niinku spoilaamaan, mutta kun ostat sen Ruutu Plussa, niin päästään keskustelemaan. Joo, tässähän on siis se, että mikä tässä on mun mielestä tosi mielenkiintoista ollut se, että media ei kirjoita niistä Ruutu Plus-jaksoista ollenkaan, niin joku tämmönen niinku kädenpuristus ollut. Selkeästi niin kuin Nelosen kanssa, että raportoidaan vaan niistä ei-Ruutu Plus-jaksoista, että ne vasta sitten viikon viiveellä kertoo nämä niin kuin löypit. Joo. Niin ehkä meidänkin pitää olla myös Nelosen suuntaan. Täytyy kyllä sanoa, että mä nyt pari jaksoa silleen niin kuin sivusilmällä, mutta ne Sainion ekstra hommat on kyllä ihan saakeli hyvin.
Mä en ole niin hyvä. Se on ihan niinku parasta. Kyllä kannattaa ne tsekkaa, koska se on niinku naulaa kyllä niin hyviä. Niinku, en tiedä, kirjoittaa sillä vetäkset päästä. Niin, no, mutta se... Niin, mutta kannattaa tsiikaa, koska se on niinku mun mielestä ihan niinku viihdyttävin asia. No, en ole tsiikaamassa kyllä. Ai miksi? No miksi mä tsiikaisin? Anni sanoi just tänään, että tiesitkö sä, että on olemassa selviytyjät niinku podcast, jossa on Niko Saari. Sitten mä ajattelin, joo, miksi mä haluaisin kuunnella semmoista, että missä analysoidaan niinku jotakin jakso, televisiossa tulleen ohjelman jaksoa. Kato, anna mahis. En mä anna. Anna mahis. En mä anna. Ja mä muistoin Ville vuosi sitten, me puhuttiin, että aloitetaan Temptation podcast. Muistan kyllä, ja onneksi ei aloitettu, koska nyt mä oon tullut siihen tulokseen, että mitä järkeä. Niin. Kuka vittu haluaa kuunnella jotakin podcastia, jos analysoidaan jotakin ohjelmaa? Diili. Ihan supermielenkiintoinen. Ollut tähän mennessä ainakin Janne niinku Rock Your Day. Niin ilmeisesti nyt ensi viikolla eli Ruutu Plus -jaksossa tällä hetkellä niin Janne saa nyt vähän sitten tota. No, mä oon nähnyt sen jakson. Ai. Mä pelkään, että Janne tippuu siinä jaksossa, mutta älä spoilaa. En spoilaa, mutta tota mun täytyy sanoa siis tästä Jannesta se, että se kuva, mikä on tavallaan somen perusteella. Se on helvetin sympaattinen jätkä loppujen lopuksi. Siis niinku, se tässä, niinku, minkä kuvan siitä saa tuossa niinku televisioruudessa. Jotenkin semmoinen todella vilpitön ja semmoinen symppiskundi. Joo, mutta myös vähän hukassa. No hukassa, joo, mutta se ei taas ollut niinku... Se oli, mä muistan sitä toisen neuvonantajan miehen nimeä, se toinenhan sen Jungle Juicen perustaja, joka on niinku... Olisiko se Toni Lähde tai joku tämmönen? Niin, tämä Toni sanoi jotenkin silleen vaan, että kun ne oli Stotkalla ostamassa jotain tapasaineksia, niin näytti siltä, että kohta pitää mennä kuuluttaa, että missä tämä Janne on tullut tänne infopisteelle, että se hävii muuten. Pakko sanoa se Jungle Juicen tyypistä, sehän on niin kuin, mä en ymmärrä miksi on tuossa ohjelmassa, sehän on niin kuin silleen... Tosi menestynyt firma. On menestynyt, mutta myös niin kuin silleen työntekijöiden alistamista ja tällaisia niin kuin älyttömästi oikeusjuttuja siitä ja niin kuin hirveät kyykytys. En tunne henkilöä, mutta tiedän näitä juttuja, niin halusin sen vaan tässä sanoa, että se on mun mielestä vähän absurdia katsella siitä, että teidän kannattaisi tehdä näin ja sitten se itse vaan... Mutta ei siitä mitään. Niin kuin tässä on varmaan niin. Se, että miten näkee firman pyörittämisen, katsoako tulosta vai katsoako hyvinvointia. Mm. Niin. Se on tietysti hyvä kysymys. Voidaan ottaa ensi jaksoon vieraaksi tämä Jungle Juice Bar ja sitten Voltista joku, joo. Siellä on kanssa hyvä. Joo. Mikä? Mykkänen. Niin. Erikoisjakso. Miten kohdellaan henkilöstöä hyvin? Kertokaa sitten. Ja sitten puhutaan vaan Silsasta. Joo, Silsasas. Sä oot muuten Silsasas. Ai oma, nyt oot. Sulla on tosi kuiva jalka. Oh. Hei, kundit, kiitos tästä. Kiitos. Ei sit muu. Moi. Moikka. Moi.